Huomenta, huomenta kaikille uudestaan ja tästä tämä päivä mukavasti käynnistyy tässä. Tässä sitten käynnistyy ja juodaan vähän aamukahvia tossa. Toiselle kialalle juodaan aamukahvia. Mun pitää laittaa toi yksi video menemään, toi aamuvideo luikauttaa menemään tossa. Luikautan sen ihan justiin menemään tosta ja sellaista. Juotamme kahvia toisellekin jalalle. Ensimmäinen kuppi on jo juotu. Tänään täytyy vuokra maksaa tosta. Lokakuun vuokra täytyy maksaa ja semmoista. Ja niin ja sitten mitäs muuta meikäläisellä oli? Mä tossa vähän kattelin jo meikäläisen pussikorttia, että mitä sille kuuluu, mitä pussikortille kuuluu, ja vähän vilkasin pussikorttia ja tätä. Ja oli niin hyvä yllätys. Eli huomasin, että pussikortilla oli käyttörahaa 53,30 €, että sillä pääsee edestakaisin Tampereelle ja edestakaisin nyt jonkun, sanotaan, että jonkun, pääsisikö sillä ainakin 4 kertaa edestakaisin. Ehkä 4 kertaa voi päästä edestakaisin. Pääsisikö niinkin pitkään? Vai ainakin edestakaisin pääsee kerran. Ainakin, että edes Tampereen ja takaisin, niin pääseekö sillä vielä niin kuin 4 kertaa edestakaisin, en tiedä, mutta ainakin kerran pääsee. Pääsee sitten edestakaisin. Näin. Kyllä. Päästään käymään Tampereella bussilla hienosti. Joku päivä päästään bussilla Tampereelle ja takaisin hienosti. Näin, mutta joo, semmoista. Tähän aamuseen sitten mukavasti ja katsellaan tästä tää aamua vielä, miten tää aamu tästä luikahtaa käyntiin sitten. Mä rupeen tässä vielä katsoa muutamat videot vielä ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille aamu ja katsellaan sitten, että mikä olisi tämän päivän tilanne. Sitten mun pitäisi tossa katsella tonne sen pieneen pahvilaatikkoon muutamat, mitkä lähtee pois, mitkä lähtee kierrätykseen. Tuossa on 4 lasit ja onko muuta, niin lähtee kierrätykseen. 4 lasit lähtee ainakin kierrätykseen. Kun mä en tänne nurkkiini ota, turhaan enempää laseja nurkkiin pyörimään, kun meikäläisellä on niin paljon noita laseja muutenkin. Mä nyt yritän täältä nyt selvittää yksi juttu. Missä se täällä oli? Mikä muuta unohtui näyttää videollakin? Missä se täällä nyt on? Mä unohdin yhden jutun näyttää videollakin. Onko se täällä jossakin? Täällähän se on. Mä unohdin näyttää, vai näytinkö mä sitä videolla jo? En tainnut näyttää, mutta näytetäänpä se nyt videolla sitten, mikä unohtui näyttää videolla. Tämmönen unohtui näyttää videolla. Tää on tänne lehmä. Siinä on tonne reikä tossa. Ja tonne kun laittaa maitoa vaan, niin sit se kaadetaan tästä maitoa näin, tai kermaa, niin se sylkee tuolta reiästä, sylkee maitoa. Tehdään tästä pieni demonstraatio, miten se toimii. Miten se sitten toimii tämmönen systeemi. Mä laitoin sinne vettä, tonne lehmän sisään vettä, ja nyt kun sillä kaadetaan, niin kuinka se tulee tuolta sen reiästä tulee vesi, tai toi vesi tulee, tai maito. Nyt tää on demo, niin tää tulee vesi nyt näin. Noin sillä voi maitoa kaataa.
mutta en menisi kyllä en menisi tämän sisään laittaa maitoa, vaikka kuinka puhdas toi tuota sisältä olisikin, niin minä en tänne maitoa menisi laittaa, että joisin sitä. Että jos maitoa joisin, niin mä en tämän sisään en maitoa kyllä menisi laittaa tai kermaa ja kaatamaan tästä sitten sitä maitoa, niin kuin sanottuna tosta, kaatamaan sitä maitoa, niin en menisi kyllä tekemään sitä. Kyllä se niin hygienisesti pitäisi olla puhdas, ettei siitä pörähdä mitään tulemaan sitten, jos se siitä laitat ja sulla maha pörähtää saman tien, kun sillä oot maitoa kaatanut kahviisi tai mihin tahansa otat kermaa tai kahvia. Niin mä en sitä menisi käyttää, en menisi käyttää. Näin, mutta joo, se unohtui näyttää videolla, näytettiin se nyt tällä videolla ja katsellaan sitten, mitä tänään touhuillaan. Mut joo, ei mitään muuta kuin oikein mukavaa aamua vielä kaikille ja näillä merkeillä mennä. Mukavaa alkavaa lokakuuta kaikille.